uraurtavana mä näen sen, että me hankien avulla ei tulla jäämään eurooppalaisen taksonomian ihan ylätasolle, vaan me tullaan vetämään ja tiedostamaan niitä tavoitteita aina ihan tekniselle tasolle asti. Eli tämän hankkeen tuotos on ohjekirja ja sen tavoite on tarjoa puukerrostalon tilaajalle läpileikkaava näkemys vastuullisen elinkaarisuunnitelman hyödyistä ja myös tukea rakennusteknisen ja arvoketjun laadunhallintaan. Ohjekirjan tavoite on yhdistää kiinteistökohtaisen tuottavuuden, ympäristövastuullisuuden ja materiaalitehokkuuden ja siis tuoda niitä mukaan vihreän rahoituksen teeman, joka on RILin tämän vuoden pääteema. Hankkeessa ajellaan myös elinkaaritietoisuutta. Huomioidaan lopputuoteen käyttäjä jo paremmin kuin nykyään tehdään ja myös parannetaan vuorovaikutusta monenlaisten sidosryhmien välissä. Tämä koko hanke on suunniteltu huomioiden sen, että Suomen strategia julkisen rakentamisen osalta on merkittävä puukerrostalojen osuuden parantaminen kokonaisrakennuskannassa. Mutta mun mielestä myös teollisuuden ja talovalmistajille tulisi osallistumaan taas hankkeessa ja me pyritään tarjoamaan niitä mahdollisuuksia sen takia, että yleinen keskusteluprosessi ja luottamustason parantaminen, niin se on ensisijaisesti niin kuin jokaisen bisneksen niin kuin intressissä.